Mä oon tavannut kaikki, joita Suomessa vaan voi tavata, mutta mä en ole koskaan haastellut Johanna Tukiaista. Ja tää oikeasti pikkusen jännittää. Mä oikeastaan ensimmäistä kertaa vuosi mua jännittää joku haastattelu. Ja Johanna on nyt maskissa tällä hetkellä. Olethan semmoinen lempeä, Johanna? No, se riippuu siitä, että miten lempeä sä mua kohtaan. Jos sä kysyt asiallisia kysymyksiä, niin sit mä oon lempeä. Totta kai mä kysyn asiallisia kysymyksiä. Mikä sulla on muuten fiilis nyt? Ihan hyvä on fiilis. Ihan jees. Hyvä. Me tavataan hetken kuluttua täällä studiossa. Okei. Okay. Ja lämpimästi tervetuloa takaisin Talkshown pariin. Ja vieraana on Johanna Tukiainen. Ja sua on pyydetty meille todella paljon vieraaksi. Ja pyydetty. Lämpimästi tervetuloa nyt. Kiitos, kiitos. Mä kysyin ihmisiltä Twitterissä kommentteja siitä, että mitä mieltä on Johanna Tukiaisesta? Ja tänne tuli paljon kauniita kommentteja. Esimerkiksi Raakel Liekki kommentoi, että Johanna on yrittelijäs ihminen, joka ei lannistu pilkasta. Moni ei jaksaisi sellaista sylkykupin osaa viikkoakaan. Ja sitten täällä on, että Tukiainen yrittää elää omaa unelmaansa ja myöskin ehkä pääsee siihen. Ja ylipäätään niin kuin kehutaan sitä, että sä oot ollut sinnikäs. Onko tämä nyt nämä viime vuodet, kun kaikki alkoi silloin siitä Ilkka Kanerva-keisistä, niin jotenkin se näyttää ulkopuoliselle, että se on jotenkin semmoista tuskasta sinnittelyä. Niin onko se ollut sellaista? No siis mähän on saanut ihan liikaa niin kuin median lokaa niskaan. Jos ajatellaan nyt muita suomalaisia julkisuuden henkilöitä, niin mä jostain syystä on saanut niin kuin enemmän semmoista, että niin kuin on saanut kokea kiusaa niin kuin ja muuta. Että en tiedä, missä se johtuu. Että olihan mä ennen sitä Kanerva-keissiä, niin olin niin kuin tämmöinen, niin kuin, että olin tavallaan jo tunnettu, että mä perustin 2003 niin kuin mun Dose Dancers-ryhmän, että niin kuin mut jo tiedettiin jo Suomessa, mutta sittenhän se räjähti käsiin koko homma sit Kanervasta. Ja mä nyt oon käsitellyt silleen, että kun se lähti negatiivisesti se julkisuus, jos se lähtee negatiivisesti, niin se pysyy negatiivisena. Että sitä on hirveän vaikea kääntää positiiviseksi ja niin kuin näin. Mutta kyllä sä ymmärrät sen, että jos sä tuut suuren kansan tietoisuuteen sillä, että sä oot ollut rikkomassa jonkun toisen liittoa, vaikka se oli enemmän kyllä ikävika, totta kai. Sähän et sinänsä rikkonut mitään, niin se on aika negatiivinen signaali. Ja ihmiset rakastaa tuntea paremmuutta toisia kohtaan. Joo, kai siinä oli omakin syytä. Oliko oma syytä? No siis mä olen syyllistänyt itseäni vuosikausia ja mä oon saanut kärsiä niin kuin tämän asian, tämän kanerajutun takia niin kuin ihan älyttömän paljon. Että mun oma pitkä niin kuin avoliitto, joka kesti 10 vuotta lähes tulkoon, niin hajosi niin kuin lopullisesti käsin siihen. Ja mä oon hirveän herkkä ihminen ja muuta, niin jouduin niin kuin masennuslääkkeitä syömään jossain vaiheessa muuta. Ja kyllä mä oon saanut kärsiä siitä asiasta tosi paljon. Että joo. Mä täytyy sanoa rehellisesti, mä kerran törmäsin suhun yhdessä ravintolassa. Mm. Sä et varmaan muista sitä, mutta se oli aika sekaisin. Siis sä olit ihan selkeästi jossain sanonut, varmaan lääkkeissä ja viinassa. Ja nyt kun mä tapasin sut uudestaan toista kertaa elämässä, niin sä oot huomattavasti skarpimpi ja freesimmässä kondiksessa. Siis minkälaisia ongelmia sulla on ollut lääkkeiden kanssa? Miksi sä olit niin sekaisin, kun me kohdattiin joskus? No siis tilannehan on se, että jos ihminen on julkisuuden henkilö tai yleensä esillä, niin kaikki mahdolliset asiat, mitä ikinä ihminen tekee, niin ne heti nostetaan ylös. Mm. Et siis Suomessa suomalaiset ensinnäkin. Mitä lääkkeitä sä oot käyttänyt? Siis mistä siis se johtuu? Siis normaaleja masennuslääkkeitä. Eihän mä enää ole varmaan pari vuoteen syönyt niitä, mutta sen Kanerva-jutun jälkeen ja kun mun tuli ero niin kun mun ensimmäisestä rakkaudesta, niin mä jouduin syömään. Mitä mä nyt söin, oliko seroksaatti ja serokuel, siis näitä tällaisia, mitä prosakkiä jenkeissä. Sehän ihmisethän siis Suomessa syö hirveän paljon kaikkia masennuslääkkeitä, että ei se nyt ole mikään. Ei olekaan, siis hirveän monet syö. Niin kuin asia, siis sillä tavalla, mutta että. Mutta ne vaikutti sun siis jotenkin huonosti? Vai vaikuttiko? Tekikö ne susta erilaisen? Koska mun mielestä sä oot nyt paljon skarpimpi ja jotenkin tässä maailmassa kuin silloin, kun mä näin sut, kun sä olit aika sekaisin. No varmaan mä oon ollut sekaisin, jos mä oon ollut humalassa jossain ravintolassa. No mäkin humalassa, mutta en mä niin sekaisin ollut kuin sinä. Mutta hei, tässä kohudokkarissa, joka nähtiin vitosella, niin siinä ollaan kyllä aika sekaisin aika välillä. Joo, kyllä. Ja onko mä nyt ymmärtänyt oikein, että sä oot haastamassa tuotantoyhtiötä oikeuteen, että siinä on tehty joku sopimusloukkaus? Mistä siinä kyllä on kysymys? No siis siinä on tehty tekijänoikeusrikkomus. Minkälainen? Sellainen, että tämä Metro-tuotanto, niin oltiin heidän kanssa sovittu, että he kuvaa meidän keikkakiertuetta, jota he niin kuin julkaisee heidän omilla nettisivuillaan keikkakiertueen ajan. Sitten keikkakiertuessa nyt on jo aikaa ja mä hoidin niitä välillä yksin ja välillä Artonkaan, välillä Juliankaan ja niin edespäin.
Mutta Julia esimerkiksi mun sisko ei allekirjoittanut minkään sortin niin kuin paperia missään vaiheessa yhtään mistään. Anteeksi, tuotantoyhtiö oli sitä mieltä, että olette allekirjoittanut. Minä olen, Julia ei ole. Okei, että sä oot allekirjoittanut. Joo, että se mikä tekee vielä siitä asiasta vakavamman on se, että mun sisko ei allekirjoittanut mitään. Ja sitten mulle, miten mulle sanottiin siitä ohjelmasta, TV5-ohjelmasta, mulle sanottiin näin, että se tulee koostumaan Helsingin haastatteluista, missä Eeva Jaakoma haastatteli mua tuntikausia, mä olin varmaan 8 tuntia niissä haastatteluissa, ja sitten tätä Tuksu menee naimisiin, tämä hääohjelma, joka tuli TV5:llä, niin siitä tulee niin kuin klippejä, ja mä olin mun isoäidin hautajaisista tullut just, mä olen katsoin sitä ohjelmaa ja mä olin ihan järkyttynyt, koska mä näin sitten saman tien, mistä siinä on kyse. Anteeksi keskeytä, mutta eikö sulla tule mieleen, että siinä ihmiset ehkä haluaa vähän käyttää hyväksi, että ne on niin alun perinkin halunnut tehdä jonkun ilkeän jutun susta ja sitten ne on vaan, niin kun, sä yrität epätoivoisesti tehdä jotain myönteistä ja positiivista ja kivaa. Niin. Ja sitten susta kuitenkin tehdään sellaista. Käyks koskaan mielessä, että sä voisit Arton kanssa esimerkiksi, ootteko te nyt yhdessä vai? No siis mähän hain Helsingin käräjäoikeudesta avioeroa ja odotin puoli vuotta sitä harkinta-aikaa ja sitten kun tuli harkinta-ajan, meni se umpeen se harkinta-aika, niin mä hain sen avioeron niin kuin loppuun. Mutta jos sä haluaisit muuttaa esimerkiksi punaiseen tupaan maalle, elämään rauhassa, eikö sen sopisi sulle kuitenkin paremmin kuin tämmöinen, kun tämä on kuitenkin tämmöinen pikkusen kiusaajien yhteiskunta tämä Suomi? No ilmiselvästi joo, kyllä on. Et mä oon aika kauhuissaan, koska mä oon matkustanut ihan älyttömän paljon oikeasti ympäri maailmaa ja muuta, mutta niin kun, et mä oon aina pitänyt suomalaisia älykkäinä ja elintaso korkeana ja niin kun, mä oon ajatellut, että Suomesta on fiksuja, mutta se, että miten mua on kohdeltu ja mitä musta, niin kun, mitä luokkaa mä oon sanonut niskaan, niin mä alan epäilemään vähän tätä, että mitä älykkäitä ne ihmiset täällä on. Meitä on monenlaisia, annetaan kaikkien kukkien kukkia, sinänsähän ihmiset on semmoisia kuin ne on, mutta siis sä kuitenkin kirjoitit käsittääkseni ihan hyvin ylioppilaskirjoituksessa, tosi hyvinkin. Sitten sä oot fiksu sillä tavalla. Meillä on kuva susta 10 vuoden takaa. Siinä on Johanna Tukiainen 10 vuotta sitten. Mitä sä haluaisit sanoa tälle tytölle? Mitä tämän pitäisi tehdä toisin? No itse asiassa se on hirveän vaikea lähteä niin kuin jälkikäteen sanoa, että mitä olisi pitänyt tehdä toisin. Me tehdään kaikki me ihmiset tehdään virheitä meidän elämän aikana, että jos mä nyt sanoisin tälle tytölle, mitä mä tässä näen, niin olisi pitänyt todella arvostaa sitä parisuhdetta, mikä tuohon aikaan oli ja niin kuin niitä asioita. No tulisitko julkisuuteen enää esimerkiksi ennen Kanerva-viestien kanssa, jos tietäisit, mikä siitä tuli? No, siis onko tämä kaikki ollut sen arvosta? Ei. Olla niin kuin kuitenkin sylkykuppina? No ei tietenkään ja siis ei mun tarvitse olla Suomen mikään sylkykuppi ja ei mun tarvitse siihen alistua. Niin. Enkä mä en ymmärrä, että miksi mä edes olen semmoinen. Siis mä oon suomalainen heteronainen Helsingin syntynyt, joka tykkää miehistä. Ja mä ymmärrän, mikä musta on vikana. Että mikä tämä on tämä hirveä viha. Niin, mutta ihmiset joskus, mä muistan myös omalta luokalta tyyppejä, jota aina jotenkin kiusattiin. Että niissä on jotain ärsyttävää. Ja sitten ihmisiä ärsyttää se tavallaan, että kun sä vaan oot sitä, mitä sä oot, ja sä et pyytele anteeksi. Se on hirveä, kun tässä maassa pitää pikkusen pyydellä anteeksi. Mä esimerkiksi sanoin yksi päivä Twitterissä, että mä oon fiksu, niin heti tuli tämmöisiä juttuja, että no et sä noin saa sanoa. No onhan mä fiksu, saatana, mä oon mitannut sen, mä tiedän sen. Miksi ei sitä saa sanoa? No mutta se kuuluu tähän yhteiskuntaan, se kuuluu tähän kulttuuriin. Niin. Koska tosi monessa maassa on siis Jenkeissä ja varsinkin Jenkeissä. Mutta siis, että mä tykkään niiden ihmisten mentaliteetistä, kun se on semmoinen, että se on positiivinen, se on nostattava, se on kannustava. Se on sellainen, että sanotaan, että kun ajatellaan nyt mua, että kun mua on haukuttu, sanotaan, että vaikka painon nousua tai mitä tahansa. Ihmiselle paino nousee, voi laskea elämän aikana, mutta siis sanotaan maailman tähti, Britney Spears, Jessica Simpson, Christina Aguilera. Nämä on kaikki lihonnut välillä. Aguilera varsinkin. Niin on. Niin on. Mutta että ei siitä tehdä sellaista. Onko sun olemaan olla maailmantähti jossain vaiheessa? Siis mistä tämä jenkkeihin? Siis mä olin Jenkeissä. Niin, mutta siis uraa tekemään. Mä tiedän, että olet ollut. Niin asuin siellä aiemmin ja ehkä mun tyyliä on siis semmoinen, että sä oot ehkä enemmän jenkkiä. Niin. Suomessa on 2 ihmistä, jotka on syntynyt väärään maahan. Toinen on Timotea Mikkonen. Hän on ihan, siis oikeasti hän, arvostan Timotea Mikkosta, joka 70-luvun tunkkaisessa kommunistisessa Suomessa teki niin kuin amerikkalaistyylistä talk showta. Ei varmaan ollut helppoa ja häntä pilkattiin. Ja Johanna Tukiainen myös on rohkeasti sitä, mitä hän on. Saanko mä yhden pyynnön esittää? Ei tänä pääsiäisenä kauheasti viinaa eikä lääkkeitä eikä muuta. Vielä lupaatko mulle tietää rauhallisen pääsiäisen? Mähän sanoin jo, että mä oon lopettanut masennuslääkityksen 2 viikkoa. Ei 2 viikkoa sitten. 2 vuotta. Mutta viina myös rauhallinen pääsiäinen. Lupaatko?
No siitä tulee suhteellisen rauhallisesti. Okay. Mulla on keikkoja. Mulla on nyt perätalouta keikkoja ja muuta. Mutta, no jos mä oon rehellinen. Mä, siis kun mä inhoan tekopyhyyttä. Niin mä en ymmärrä, joo, siis kun on hirveästi ihmisiä, niin kuin, jotka on tällaisia, että et niillä on just on vaikka silikonirinnat ja hiustenpidennyksiä ja muuta, mutta sitten ne kieltää sen tai myönnä sitä ja no, niin kuin lässyttää kaikkea. Mutta siis niin kun tykkään olla sille avoin. Ja mä tykkään olla sille ja mä oon suora. Niin. Ehkä se on yksi juttu, mikä, en mä tiedä, että ärsyttääkö se sit ihmisiä, että mä oon niin rohkea, mä oon puhunut asioista niin kuin suoraan. Ehkä se on se, että se niin kuin lähetät semmoista välipitämätöntä viestiä, että sä et pyytele anteeksi, niin se on varmaan, se haittaa suomalaisia. Mut hei, kiitos Johanna. Huomenna vieraana Timo Soini, Tuomas Enbuske Talk Show Voicella kello 22.30 ja Vitosella kello 8. Kiitos Johanna Tukiainen. Kiitos.